Moikka kaikki ja hyvää uutta vuotta. Mä koin, että Jumala kehotti mua niin kuin tekemään tämän videon. Ja niin mä yritän tehdä tästä nyt todella lyhyen, koska tosiaan nyt on just vuosi vaihtumassa. Ja luulen, että olisi myöskin tärkeää saada tämä ladattua nettiin niin kuin mahdollisimman pian. Mä haluan ihan muutaman ajatuksen jakaa, mitä mä koen, uskon, että Jumala haluaa, että mä jaan teille rohkaisuksi. Mutta mä rukoilen silti ihan lyhyesti tähän, että Jumala johtaa, mitä mä puhun. Pyhä Henki, johdata, mitä mä sanon. Jumala, anna mulle oikeat sanat ja kaikki johdata. Sä voit antaa mulle hyvin lyhyesti ja tiivistetysti kaikki, mitä mun tässä nyt tarvii sanoa. Jeesuksen nimessä. Okei. Ensinnäkin mä haluan sanoa tän, että kun varmasti monet meistä on odottanut niin kuin Jumalalta tiettyjä asioita, me ollaan rukoiltu, me ollaan ehkä kuunneltu sellaisia videoita, missä mäkin kuuntelin, YouTubesta löysin videoita, missä puhuttiin joulun ihmeistä, että Jumala tulee tekemään jouluna ihmeitä. Ja me ollaan monet meistä niin saatettu kuitenkin niin kuin sitten pettyä, ja me ollaan ajateltu, että Jumala, että eikö tämä sana ollutkaan mulle, kun jos ei niin kuin nyt just jouluna ei niin kuin tapahtunut mitään. Ja mä olin ihan muutama päivä sitten yhdessä työpaikassa, olin siis töissä, missä oli posti. Ja mä aloin kiinnittää jo huomioon sitten tähän asiaan, koska tämä toistui niin monta kertaa. Ja mä koin, tämä on niin kuin se tapa, miten Jumala puhuu niin kuin mulle. Että usein hän toistaa jotain samaa viestiä tavalla tai toisella, että kunnes mä hiffaan, että hei, come on, että tässä on niin kuin Jumala takana, että hän yrittää puhua mulle jotakin. Niin tosiaan siis muutama päivä sitten, eli se oli sitten jo joulun jälkeen, ja joulustakin oli mennyt jo muutamia päiviä, niin tuli muutama asiakas hakemaan, varmaan ainakin kaksi, ellei kolme asiakas, tuli hakemaan pakettia sieltä postista ja ehkä joku haki matkahuollostakin siitä kassalta, niin nämä asiakkaat kertoi mulle, että nämä paketit oli myöhässä. Ja osa heistä oli tosi pettyneet, osa ajatteli, että no ei se haittaa, että no se on ihan okei. Mutta mä huomasin, että oli totta kai, että jos on, niin kuin sitä, on odotettu sitä lahjaa jouluksi just, ja se on myöhästynyt sitten kaksi tai jopa ehkä kolme viikkoa, ja se tulee vasta joulun jälkeen, niin totta kai se on valtava pettymys. Ja mä koin, että Jumala sitten alkoi sitä kautta mulle puhua tästä myöhässä olevista joululahjoista. Ja Jumalahan nyt ei voi sanoa, että Jumala, koska Jumala ei koskaan myöhästy, mutta sanotaan nyt näin, että jos me pystyttäisiin ajattelemaan niin että me ollaan saatettu ajatella, että niiden joulun ihmeiden ja niiden rukousvastausten, mitä Jumala meillä on niin kuin tuomassa, että niiden olisi pitänyt tapahtua 24. tai 25. päivä joulukuuta, niin ne voi tulla joulun jälkeen. Ne, mitä Jumala on meillä tekemässä ja mitä Jumala on meillä vastaamassa. Et ikään kuin nämä lahjat tuli näille ihmisille, ikään kuin ne oli tämmöisiä myöhässä olevia joululahjoja. Ja sitten mä jo muutama vuosi sitten, niin mä sain kuulla, että oikeastaan tämä joulun aikahan päättyy vasta nuutin päivään. Se on nyt ensi vuonna, tai nyt itse asiassa nyt vuosi vaihtui, niin tänä vuonna, eli 2023, niin se on 13. päivä tammikuuta. Silloin on nuutin päivä, ja silloin vasta ikään kuin virallisesti tämä joulun aika loppuu. Se ei lopu edes loppiaiseen, vaan se loppuu silloin 13. päivä tammikuuta. Niin siihen nuutin päivään. Eli itse asiassa näin paljon vielä on aikaa, jos Jumala, kenelle Jumala näitä tekee näitä ihmeitä ikään kuin jouluna, mun mielestä ainakin voi ajatella, me voidaan vähän niin kuin venyttää tätä meidän mieltä ja meidän uskoa, että Jumala voi vieläkin vastata tähän, voi ikään kuin meidän silmissä tuoda ikään kuin meidän silmissä niin tavallaan myöhässä tulevia joululahjoja, ne hän voi tuoda ja antaa meille. Ja sitten nyt kun on tämä uusi vuosi, niin nyt on vähän myöhäistä, olisi pitänyt tehdä tämä video hiukan aikaisemmin, koska nyt on sitten jo vuosi vaihtunut tässä kohtaa, mutta kun vielä eilen, tai tässä muutama minuutti sitten oli tämä viimeinen päivä vuotta 2000,
22, niin, tota noin, niin kun Jumalalla on niin kuin kaikki mahdollista, niin periaatteessa, niin vaikka olisi tosiaan niin kuin vuoden viimeinen päivä, niin kuin se oli eilen, niin Jumala voi silti tehdä siitäkin vaikka niin kuin sen vuoden, sen koko vuoden parhaan, hän voi tehdä siitä sen vuoden parhaan päivän, siinä viimeisenä päivänä. Nimittäin yksi asiakas sanoi mulle, tänään kun oli työvuorossa ja oli vielä tämä viime vuosi, niin, niin hän sanoi, hän oli niin ilahtunut jostakin siinä, mitä juteltiin kassalla, niin hän sanoi, että tämä oli kyllä tämän vuoden paras päivä. Ja se tapahtui viimeinen päivä sitä vuotta. Eli ikään kuin ei ole koskaan liian myöhäistä. Ja sama, niin sitten mä huomasin, tänään myöskin tuli tämmöinen, kun oli näitä, on nyt näitä rakettimyyntejä, niin oli tämmöinen mainoslause, että raketti lähtö uuteen vuoteen, nämä, jotka myi näitä raketteja. Ja mulla tuli semmoinen olo, että Jumala voi monille meistä antaakin, että tämä, että jos me ollaan oltu kauhean pettyneitä ja me ei olla nähty kaikkea, mitä me odotettiin, on tapahtunut kyllä paljon asioita vuonna 2022, mutta ei joitain semmoisia asioita, mitä me ollaan odotettu, ehkä jo pitkäänkin osa niistä asioista, niin silti tämä nyt, tämä uusi vuosi, nyt on tämä uusi vuosi, niin tämä voi ollakin, ja ikään kuin se on ollut se 2022 ikään kuin sen raketin laukaisualusta, että ikään kuin Jumala on rakentanut koko ajan ja paljon tehnyt semmoista näkymätön työtä, mitä me ei olla vielä nähty, niin koska hän haluaa, että se raketti lähtee lentoon, ja me ollaan niin kuin se raketti, tai se meidän elämä on se raketti, tässä vaan tapahtuu ikään kuin se raketti lähtö uuteen vuoteen sen perusteella, mitä kaikki on tapahtunut vuonna 2022, eli mitkään asiat viime vuonna ei mennyt hukkaan, ei meidän kipuilut, ei tuskat, ei kyyneleet, ei edes meidän virheet, kun Jumala kääntää kaiken niin kuin meidän parhaaksi, kaiken, mitä tapahtui viime vuonnakin. Ja nyt niin tosiaan, niin sit mä koen, että mä haluan oikein lukea, kun mä nyt näytän tämän, että tämä on niin kuin tämmöisestä mun nyt tämän vuoden 2023, kun mä hankin, niin tämä mun uusi kalenteri, niin mä en usko, että tämä on sattumaa, niin täällä on ihan ensimmäisillä sivuilla, niin, ja jos sä koet, että tämä voi olla myös sulle, niin ota tämä myös itsellesi. Täällä lukee näin, tämä on ihan uskomaton tämä teksti. Aikasi on tullut. Älä harmittele, jos matkasi tähän pisteeseen on tuntunut mutkikkaalta ja vaikealta. Et ole hukannut aikaasi. Elämään ei ole oikoteitä, tarvittiin kaikki kokemasi tilanteet, jotta pääsit pisteeseen, jossa olet juuri nyt. Ja juuri nyt on oikea aika aloittaa jotain uutta. Tämän tekstin on kirjoittanut Asha Tyson. Ja tosiaan, että aikasi on tullut. Eli aikasi on tullut. Ja sitten mä haluan toivottaa teille paitsi sitä hyvää uutta vuotta, niin kuin yksi asiakas toivotti mulle, että hän sanoi, että joku myyjä oli hänelle toivottanut niin kuin vahingossa, että hyvää uutta, että oli jäänyt se vuosi siitä pois, eli että hyvää uutta vuotta, niin hän sanoi, että hyvää uutta. Ja se puhutteli mua tämän asiakkaan nämä sanat. Niin mä koin, että siinäkin oli se johdatus, että Jumala haluaa toivottaa meille ja sulle, että hyvää uutta. Sen sijaan, että hän sanoisi hyvää uutta vuotta, totta kai hän voi senkin toivottaa, mutta ennen kaikkea hän haluaa toivottaa sulle hyvää uutta. Sitä uutta, mitä hän haluaa nyt antaa sun elämään, että sun aikasi on nyt tullut. Ja monilla meistä, koetelkaa tietenkin kaikki, mitä mä tässä sanon, kysykää Jumalalta. Onko nämä kaikki, koska kaikki tästä, mitä mä puhun, ei ole kaikille, mutta mä uskon, että kenelle tämäkin nyt on, niin tietää sen, niin se, että jos sulla on esimerkiksi ollut tosi raskas olo ja sä oot ollut tosi väsynyt viime aikoina tai viime kuukausina tai niin kuin näin, että tuntuu, niin se voi johtua niin kuin siitä, että koska sä oot niin kuin hengessä viimeisillä raskaana, niin niinhän se on se äidinkin olotila tosi tukala siinä just ennen sitä vauvan syntymää, kun tuntuu, että ei jaksa kävellä ja selkä särkee ja mitä mä oon lukenut ja kuullut, mitä äidit kokee, niin kuin luonnollisessakin maailmassa, niin sama juttu, niin tuntuu, että on niin kuin, että ei meinaa niin kuin millään enää jaksaa. On niin kuin semmoinen, että ei millään, että
että voi ikään kuin jopa ajatella, että voi tuntua, tai ehkä jollain on jopa tämmöinen yliaikainen, että se raskaus on mennyt niin kuin jo yliaikaakin, että olisi vauvan pitänyt jo syntyä, eikä se ole syntynyt. Mutta Jumala niin kuin auttaa ja valvoo näitä syntymiä ja synnytyksiä, mitä hän on aikojen alussa jo suunnitellut. Hän on valinnut meidät, jotka kannetaan näitä meidän vauvoja, mitä ne sitten onkin ne meidän vauvat. Niin hän on valinnut, niin hän suojelee, niin kuin hän suojeli ja varjeli myöskin silloin, kun Jeesus oli syntymässä, niin Jumala järjesti kaikki yksityiskohdat, vaikka näytti siltä, että ei aluksi Marialla ollut edes paikkaa, missä synnyttää Jeesusta. Ja Herodes yritti tappaa Jeesuksen jo heti kun Jeesus syntyi, niin silloinkin Jumala laittoi enkelin asialle ja varotti Joosefia ja he pakeni. Eli Herodes ei saa niitä meidän vauvoja, niitä meidän syntyviä vauvoja, ja ne syntyy just oikeaan aikaan. Jumala ei myöhästy, mutta muistakaa, että me voidaan vieläkin saada niitä jouluihmeitä, koska se joulun aika päättyy vasta 13. tammikuuta. Ja me ollaan menossa tosiaan niin kuin, jotenkin, niin kuin, sit mä koen, itse asiassa nyt mun osuu silmä tähän, että täällä on vielä tässä mun kalenterissa on vielä tämmönen toinenkin teksti. Kohti parempaa huomista. Mahdollisuudet ilmaantuvat elämäämme usein kuin likaisessa valepuvussa. Sairastuminen, työttömyys, onnettomuus tai vakava vastoinkäyminen saattavat avata kokonaan uusia ovia, joiden olemassaolosta et ollut edes tietoinen. Mutta miksi odottaa kriisiä, kun voit käynnistää uuden elämän hankkeet heti? Avoin mieli, ennakkoluulottomuus ja päättäväisyys ovat työkalujasi parempaan tulevaisuuteen. Huominen ei odota, se tehdään. Ja sitten tämä lukee, että rohkeutta ja positiivisuutta vuodelle 2023. Ja mä itse asiassa niin vois nyt nopeasti vielä tässä lyhyesti rukoilla, niin rukoillaan tässä. Jeesus, Pyhä Henki, johdata, mitä mä rukoilen. Jumala, mä pyydän, että lähetä sä lohdutus jokaiselle, joka katsoo tämän videon, ja johdata tarkkaan, kuka tämän videon katsoo. Mä pyydän, Isä, että huomioi, Herra, tätä henkilöä, joka nyt katsoo tätä videoa, niin ilmesty Jeesus hänelle ystävänä. Ilmesty Jeesus ja vietä sää tämä uusi vuosi tämän henkilön kanssa, joka katsoo tätä videoa. Niin, ettei hän ota pois kaikki semmoinen yksinäisyyden tunne. Auta, että hän voisi tuntea, että hän on ihan turvassa ja suojassa niin kuin pieni lapsi isän kanssa. Ja Herra, hän voisi kokea, että hän on rakastettu ja hyväksytty sellaisena kuin hän on. Ja Jeesus, sä näet, mitä mulla ja Herra, tällä, joka katsoo tätä mun video nyt sillä henkilöllä, niin mitä toiveita on? Meillä on jokaisella jotakin, mitä me toivottaisiin uutena vuotena. Meillä voisi olla tai mitä voisi tapahtua, niin Jeesus, mä pyydän, että täytä niitä toiveita. Ja Jumala, mä pyydän, että ota pois kaikki pelko huomista kohtaa, tulevaisuut kohtaa ja kaikki niin kuin semmoinen, että me ei enää niin kuin tuijotettaisi ja katsottaisi sinne menneeseen ja menneisyyteen. Vaan Herra, me katsottaisiin eteenpäin kohti tulevaisuutta ja sä oot luvannut antaa meille tulevaisuuden ja toivon. Ja sä, Isä, olet jo sieltä meidän tulevaisuudessa ja sulla on kädet, sä oot niin kuin ojentanut kädet levälle niin kuin meitä kohden ja sä niin kuin ikään kuin kutsut meitä sieltä, vedät sieltä tulevaisuudesta käsin niin kuin luokses. Että tänne, täällä on, sulla on hyvä tulevaisuus. Kiitos, Isä, auta, että me kuitenkin voitaisiin elää aina, me ei voida elää kuin yksi päivä kerrallaan, niin Jumala, auta meitä aina elämään tämä yksi päivä kerrallaan, tekemään se mikä sitten on se meidän pieni osuus kunakin päivänä. Jumala, sä et kuitenkin pysty tekemään valtavia ihmeitä meidän tekojen ja meidän sanojen kautta jatkuvasti joka päivä. Kiitos, Isä, että Herra, me ei tehdä niitä ihmeitä, vaan Jumala, sä teet ne ihmeet, mutta Pyhä Henki, käytä sä meitä. Käytä meitä tänään ja käytä huomenna ja tulevalla viikolla ja koko tämä tammikuu, Herra, tätä uutta vuotta, niin anna, Herra, meidän alkaa nähdä, avaa meidän silmät ja korvat, niin auta, että me aletaan nähdä, Isä, miten sä käytät meitä täällä elämässä.
ja johdatat asioita ja käytät ja vaikutat meistä tahtomista tekemistä, Isä, että et me voidaan olla siunaukseksi Jumala toisille ihmisille ja myöskin, Herra, me itse siitä kostutaan, Herra. Kiitos, että sä täytät kaikki meidän tarpeet ja kaikki meidän halajamiset. Ja Jumala, rohkaise ja lohduta kaikki niitä, jotka on viimeisillään raskaana, Herra, hengessä ja jopa ihan oikeastikin, Herra, fyysisestikin. Jumala, lähetä sun enkelit, Isä, tekemään palvelusta meille kaikille, jotka ollaan väsyneitä ja ei meinata millään jaksaa. Ja Herra, uudista, anna uusi toivo meille ja anna meille valtava ilo siitä kohta pian syntyvästä vauvasta. Ja kiitos, Isä, että myöskin sä käännät tosiaan ne vauvat, jotka on väärinpäin kohdussa, niin oikeinpäin, mistä mä, Herra, pari kuukautta sitten sen videon julkaisinkin, kun sä puhuit tästä aiheesta. Niin kiitos, Jumala, että nyt jos emme ollaan saatettu kokea se, että sä oot kääntänyt sen hengellisen vauvan, kun se on ollut väärinpäin, ja sen takia me ollaan koettu ehkä niin valtavaa tuskaa tai semmoista epämukavuutta ja muuta, niin se on johtunut vaan siitä, että sä oot kääntänyt, Isä, sen vauvan oikeinpäin, että se voi syntyä. Ja kiitos, että se syntymä tapahtuu sitten, Herra, nopeasti, niin kuin mä silloin puhuin sillä videolla. Mä voin laittaa sen videon linkin tänne tämän videon alle. Niin jos jotakuta kiinnostaa kuunnella se mun video parin kuukauden takaa. Kiitos, Jumala. Kiitos, Isä, mitä sä teet. Pyhä Henki, anna anteeksi, Jumala, meidän synnit, meidän laiminlyönnit, Herra, meidän virheet ja meidän mokat. Ja Isä, me annetaan myös itsellemme anteeksi kaikki, mitä me ei olla onnistuttu silleen, kun me oltaisiin haluttu. Ja Isä, me aloitetaan taas uudelleen. Kiitos, Isä, että sä et anna meidän lopettaa kesken kaiken. Sä et anna meidän luovuttaa, vaan sä aina uudelleen tsemppaat ja sä uudelleen aina rohkaiset. Anna taas aina uuden syyn elää ja ottaa seuraavan askeleen, Isä. Auta, että me voitaisiin nähdä, että me voitaisiin olla tosi, Isä, tee meidät tosi onnellisiksi. Isä, tee meidät onnellisiksi. Isä, kiitos, että sä haluat tehdä meidät onnelliseksi. Herra, se on se sun, mitä sä haluat meidän suhteen. Että sä et, Herra, odota tai vaadi jotakin suorituksia, täydellistä suoritusta tai jotakin, että me vaan tehdään jotain koko ajan sulle, vaan sä haluat tehdä meidät onnellisiksi. Anna meidän nähdä tämä sana, minkä sä, Isä, puhuit, niin anna meidän nähdä tämä, anna mun ja kaikkien, jotka tätä nyt katsoo, niin nähdä se tänään ja, Herra, huomenna ja tässä koko tämä tammikuukin, Isä, ja Herrat, me aletaan nähdä niin kuin tosi paljon tätä, Herrat, mitä se tarkoittaa. Korjaa ne alueet meistä, mitkä on mennyt rikki, ja kiitos, että sä oot nopeuttanut kaikki sun prosesseja, niin kiitos, että myös se eheytyminen ja restauraatio tapahtuu nopeasti. Isä, kiitos, että vauvat syntyy nopeasti. Kiitos, Isä, että, Herra, tulee ne ratkaisut ja vastaukset nopeasti. Vaikka meidän aikataulun mukaan ne saattaisi näyttää niin kuin olisi myöhässä, mutta Jumala, sun aikataulun mukaan kaikki tulee aina ihan oikeaan aikaan. Kiitos, Isä, että onneksi meillä on Jumala sut, sä tiedät paremmin, sä näet paremmin, sä näet aina kokonaisuuden. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Ja satat aina huomioon niin kuin ehkä kymmeniä ihmisiä samalla kertaa, satoja ihmisiä, tuhansia ihmisiä. Herra, sun suunnitelmat on aina niin laajat. Herra, me nähdään vaan tämä vaan meidän elämän osuus tässä. Mutta Isä, kiitos, että Herra, myöskin meidän elämä ja meidän kohtalo koskettaa monia muitakin ihmisiä, ei vaan meitä itseämme. Niin sen tähden, Isä, kaikella on aina tarkoitus, Herra, kaikilla ajoituksilla on aina tarkoitus ja merkitys. Herra, puhu, Pyhä Henki, jää puhumaan meille jokaiselle ja puhu unissakin, yölläkin, Isä, ja anna, Herra, näkyjä, ilmestyksiä ja profetioita ja tiedonsanoja ja rohkaisuja ja toivoja. Puhu meille itselle, puhu sun sanan kautta ja puhu tavalla ja puhu toiselle, Isä. Ja Herra, viritä meitä sillä taajuudella, että me kuullaan, mitä sä puhut. Ja auta, avaa meidän sydän, että me voidaan ottaa vastaan. Kiitos, Isä. Aamen. Okei. No niin, nyt mä lopetan. Ja tosiaan, olkaa siunattuja, koetelkaa kaikki. Ja sinun aikasi on tullut. Tähän mä haluan lopettaa, se oli tämä aikasi on tullut.